Moro, tervetuloa Wolfgang kanavalle. Mä oon Elias Jamme ja tänään käydään läpi, miten vaihdetaan moottoripyörää, moottoriöljyt ja mitä varusteet siihen työhön tarvitaan. Pidemmät puheet, mennään asiaan. Käydään läpi nämä varusteet, mitä sä saatat tarvita sun moottoripyörän öljy- ja suodattimen vaihossa. Eli yleinen setti työkalui on hyvä olla. Hylsyavaimia, jakoavaimia, riippuen, että minkälaisia muttereita sun moottoripyörässä tulee olemaan. Momenttiväännin on hyvä työkalu, sillä saa oikeat kiristykset sit noihin muttereihin sun muihin. Sitten jarrupuhdistusaine, tällä saadaan putsattua tuota moottoritilaa. Sun moottoripyörää soveltuva moottoriöljy lukee moottoripyörän manuaaliset, mitä moottoriöljy sun moottoripyörä tulee sit käyttää. Ja totta kai öljysuodatin. Se on hyvä myös olla paperia. Rättei lähellä. Kumihanskatkin on hyvä lisä. Vähän säästyy ylimääräiseltä sotkulta. Sekä sitten tiivisten rengas tuohon öljytulppaan. Sitten jonkunlainen ämpäri tai vati, missä voit valuttaa sun vanhat moottoriöljyt. Ja suppilokin saattaa olla tarpeen sitten, kun kaataa niitä uusia moottoriöljyjä tonne moottoriin. Kannattaa myös olla jonkunlainen perätunkki moottoripyörälle. Tää nyt on XL-muotoista tilattu tämmönen ihan perustason tunkki. Hoitaa homman. No niin, eli aloitetaan moottorille vaihtaminen sillä, että käynnistää moottoripyörä, annetaan moottorin lämmetä, jotta moottorille tulee juoksevampaa. Sen jälkeen annetaan moottori vähän jäähtyä, ettei tarvitse työskennellä liian kuuma öljyn kanssa. Nyt moottori on jäähtynyt sen verran, että voidaan aloittaa öljyn valuttaminen. Aloitetaan silleen, että otetaan öljykorkki ensin pois, jotta sitten kun me avataan tuolta öljytulppa alhaalta, niin tässä pääsee ilmaa sisään ja kaikki öljy varmasti valuu pois. Eli tosiaan tässä vaiheessa löysynytään pohjatulppa, missä valutaan öljyt. Mun tapauksessa tässä pyörässä vakiona, niin tää pohjatulppa on pehmeästä metallista tehty, jonka takia me tullaan vaihtaa tää teräksiseen. Tässä ei sit mitkään kierteet tai esimerkiksi nämä ruuviurat mene rikki. Mut tää on erittäin löysä ja sen jälkeen kun saa irti, niin voi ottaa työkaluja ja sormelit pyöritellä tän loppumutterin veke. Eli tässä tosiaan nähdään, mitä mä tarkoitan sillä, että tää Nudan vakio öljyruuvi on pehmeät metallia. Tää työkalu on siis jäänyt tähän kiinni. Tämmöistä ongelmaa ei tule olemaan, sit kun vaihdetaan siihen teräksiseen. Ja sit seuraavaksi otetaan öljynsuodatin irti. Tässä mallissa nyt on mutterikärki, mikä helpottaa huomattavasti tän suodattimen vaihtamista, mut joissain malleissa ei ole tätä mutteria ollenkaan. Mä nyt näytän tällä videolla, miten vaihdetaan tämän jakoavaimen kerran tämä mutteripäätynen, mutta jos ei tätä ole, niin siihen tarvii sitten semmoisen työkalun, mistä tulee kiristyssihna tämän ympärille.
Eli tosiaan, mitä mä huomasin tästä öljynsuodattimesta oli, että tää alkoi vuotaa öljyä ihan pientä määrää silloin, kun tää pyörä oli käynnissä, tähän kohdistui painetta moottorin kautta. Ilmeisesti tää on laitettu korjaamolla työkalun kiinni päätellen näitten mutterin reunakulmien perusteella. Ja tää on laitettu liian kireelle, jolloin sitten tää ympärys tästä mutterin ympärykseltä on alkanut vuotaa, mikä myös vaarantaa sitten sitä, että sulla saattaa tulla takarengassa täyteen öljyä tai sulla menee kierteet kokonaan sun moottoriöljysuoratin paikasta. Joka takia kannattaa nää ihan kädellä pyörittää. Kädellä saa pyöritettyä tarpeeksi kireelle öljysuorattimen. Siihen ei mitään työkaluja tarvitse. Ja jos tarvii tai haluaa laittaa työkalu kiinni, niin käyttää sitten momenttiväännintä ja katsoo omasta moottoripyörän huoltokirjasta, että kuinka kireelle se kuuluu vääntää. Kannattaa tässä välissä myös tarkastaa moottoriöljyn väri ja ettei siellä ole esimerkiksi mitään metallipalasia seassa tai vastaavaa. Myös varmistaa, ettei haise bensalle, ettei ole päässyt bensaa esimerkiksi tuonne konetilaan. Ja samalla, ettei mitään jäähdytysnestettäkään ole päässyt. Otettiin vielä toi perätunkki irti tuosta pyörästä, jotta saadaan tää vähän vinoa. Saadaan viimeisetkin öljyt tuolta tulos. Tän jälkeen puhdistellaan vähän tätä moottorialustilaa ja sen jälkeen pistää korkit ja suoritin kiinni ja kartaa uudet öljyt koneeseen. Sitten otetaan vähän jarrupuhdistusainetta. Puhdistellaan tätä ympärystilaa täältä. Otetaan kaikki ylimääräinen öljy, mikä nyt on valunut tänne moottorialustin. Voi ihan reippaa kädellä suihkutella. Sitten puhdistellaan vielä tää öljysuodattimen kohta. Kaikki ylimääräinen vanha öljyvesi. Sitten otat sun uuden suodattimen, otat vähän öljyä täältä ja pistät tuohon tiivisteiden ympärille. Sen jälkeen pyöritään suoritin takas kiinni. Ja siinä vaiheessa, kun suoritin on kontaktissa tuonne tiivisten väliin, niin noin puolikas viiva 3/4 kääntöä, niin se riittää tiiviydelle. Ja jos laitat työkalutan kiinni, niin muista käyttää momenttiväännintä sitten. No niin, nyt kun ollaan saatu öljynsuodatin kiinni, niin laitetaan öljytulparuuvi kiinni. Me laitetaan tässä tapauksessa nyt uusi tämmönen tiivisteprikka tänne, mutta näitä voi uudelleen käyttää, vaikka manuaalissa sanotaan, että nämä pitäisi vaihtaa, mutta jos tää nyt ei ole ihan älyttömän kulunut, niin tää voi vaan kääntää ympäri ja laittaa sitten takaisin. Nyt ollaan pyöritetty toi öljytulppa kiinni. Sitten laitetaan yhtä metrin vääntimellä loppuun asti. Tässä tapauksessa manuaalissa lukee, että täytyy laittaa 40 nyttometrin vääntö, niin laitetaan sen verran. No niin, ollaan saatu pohjaluvi kiinni, öljysuodatin kiinni. Seuraavaksi kaadetaan moottorin koneeseen. Tässä moottoriöljypullossa on sen verran hyvä korkea, me ei tulla käyttää suppiloa, mutta voit käyttää, jos näet tarpeelliseksi. Tässä näkyy merkinnät, että kuinka monta litraa jäljellä. Tähän koneeseen menee noin 3 litraa öljyä, niin mennään tuohon litran kohdalle ja sen jälkeen lopetetaan. No niin, nyt ollaan saatu moottoriöljyt koneeseen, pistää täyttökorkki kiinni. Käynnistää moottoripyörä, annetaan sen käydä hetken aikaa ja sen jälkeen tarkastaa öljytikulla,
että kuinka paljon moottoriöljyä tuossa on tuossa koneessa. Joissain moottoripyörissä on öljysilmä täällä jossain sivussa, niin sen avulla aika hyvin näkee sit moottoriöljyn tason. Mutta käynnistellään pyörää nyt ja annetaan moottorin lämmitä. Ja lisätään moottoriöljyä sen mukaan, jos tarvitsee. Samalla kun pitää pyörää käynnissä, niin muista tarkastella, ettei mistään vuoda öljyä esimerkiksi tuosta pohjatulpasta tai öljysuodattimen saumoista. Nyt kun kone on lämmennyt ja annettu moottorille laskeutua, niin tarkastaa öljyn taso ja lisätään sen mukaan, jos tarvii lisää. No niin, meillä on vanhat moottoriöljyt tässä, niin pullotaan ne ja viedään ongelmajätteeseen. No niin, toivottavasti tästä videosta oli jotain apua sulle. Jos kiinnostaa jatkossa tämmöiset videot, niin seuraa kanavaa ja paina tykkää, siitä on meille paljon apua. Käy myös seuraa Instagramissa. Kommentoi tuonne alas, minkälaisia tutorial-videoita sä haluaisit mahdollisesti nähdä jatkossa. Kiitos, että katsot näin pitkälle ja nähdään ensi videossa.